No moi, mä oon taas täällä, niin kuin kaikki näkee, mut mulla on vähän asiaa noista telkkareista. Kun jotkut telkkarit on just sellaisia, mikä mulla nyt on. Eli siis niinku tollasia. Niin, toi ei toimi kunnolla, vaikka se on ollut meillä joku 1,5 vuotta ehkä. Kun se vaan rupeaa sammuilee. Sitten se rupeaa tekemään jotain ihmejuttua, että vois painaa vaikka guideen, niin se menee tallenteisiin välillä. Ja sitten muutenkin ei oikein kanavat näy, vaikka on hyvä Elisa Viihteen boksi. Mut ei sen väliä. Mun naurattaa toi hymynaama tos mun kännykässä. Joo, ihan sama. Mut siis, no telkkarit on välillä kyllä vähän ärsyttäviä. Ja kyllä mä ehkä joskus uuden telkkarin ostan, mutta sitten kun on varaa. Ja mähän en asu yksin. Että jos tiesitte. Ette kyllä varmaan tiennyt, mutta yksi tyyppi ainakin, joka katsoo näitä videoita, niin se tietää.